vihreät valot. Kierrätulumittaus, tappo katkaisi ja kettiin kytketty, lähtömuka annettu ja liikkeelle siis. Ilomantsissa Tuomi Nissinen, 4300 sinne. Yeah, I got it.
super. Tuomo Nissinen Ilomantsista. Tuomo ahkeroi tänään useammalla koneella ja tulee sieltä myös palkintoja kotiin viemiseksi. Kolmonen tässä super, anteeksi, Farmsport 6000 kiloisissa. Toiseksi tänään kruunupyystäjä Martin Spiegel, joiden 4255.